Hello there. Terve. Ei kilpeä ollenkaan. On se siellä. Mitä oot ite mieltä, onko ihan tieliikennekuntoinen vehe? No ei oo kyllä kilpi näköjään. Mä olin tossa, eilen tuli just mökiltä yöllä. Niin se on varmaan, Sä oot keulinut ihan rullalle. ei sillä keulit oo, se On sillä keulit. kun 2 päällä kun ajetaan, niin se ottaa, kun monttui ajaa, niin se ottaa kiinni tuohon takarenkaaseen. Niin. Kyllä. Että mulla on uusi tulossa siihen. Joo, mutta et oo keulinut, että En mä sitä sinne edes saa ite, että kyllä. En mä sitä kiellä, että mä en oo keulinut, mutta niinku, tähän poistit kokiin. se on kiinni sitä, mulla on uusi tulossa. Milloin sä oot sen tilannut? Vähän aikaa sitten se on sitä pari päivää iskätilassa. Mistä siinä tilassa? Trafilta. Mikä se nyt on se kilpi? Näin mä ainakin ymmärrän. Mä sanoisin, että tilaa uuden kilven, että se on ihan uusi takarengas on kotona. Jos mulla on kuvakin. Mikä se on? 19 HFV. Eikö HFV? Heikki Taara on Ville. Eikö se näe, kun tästä... Tää on ihan pölyssä vaan kun mökillä ajan. Mutta tiedätkö sä missä kilven paikka ois? Mut tässähän se ois. Pitäis olla. No mitä varten sä sen työnnät tonne? Onko se niinku meitä varten jemmassa vai ihan niinku... Ei oo, kun se on tyylin ihan vaan takia? niinku ulkona myötä siellä. Mä en ite tykännyt, kun se oli tossa. No joo. Mutta eikö se tästä näe kumminkin, jos se ois vaan hyvä, kun se ois tolleen. Niin, mutta kun sehän pitäis olla vähän niinku taka-akselin tällä puolella, et sen takia kun me ostetaan ne prätkät, niin ne on tästä ne niin Joo, se oli silloin kun mä ostin sen, niin se oli tuolla. Siihen saattoi tulla joku, mulla oli vara-asian, mutta se saattaa, että siinä on joku kilventelynyt tänne taaksekin, että mä voin kyllä vaihtaa sen sinne. Kyllä se kannattais vaihtaa, että se etteihän toi nyt on... En me nähty yhtään mikä se kilpi on, että se on niin Joo. ulkoillaan paskana, se on poikki, että... Joo, Sulla on joku fenkkarit siinä. on mulla Joo. ajokortti. Joo. Mutta pitääkö se vaihtaa tänne taakse? Mikä? Toi kilpi. Kyllähän tuo... kannattais laillisella paikalla olla. Joo. No, Mites tuossa on kumis? se on vähän loppu. Se on vähän poltettu loppuun. Mitä Mulla... mieltä tuosta putkesta? Onko se... Se on vakioputki. Ei muuten oo. Änkkää ei oo vakio. Putki on, voit katsoa TM Racingin sivulta, niin se on ihan HGS myy Temmissä on vakiona HGS putki. Oo. Täysin vakioputki. Mutta änkkä nyt ei ainakaan... Änkkää ei oo vakio, kun se oli niin vanha se, siinä oli revennyt täältä se vanha vakioänkkä, niin siinä, tässä on hiljaisemmat äänet kuin siinä vakioänkissä. Onko sulla rekki päällä tuossa kamerassa? Oo. Sitten pois. Eikö sitä saa kuvata? Elä kuvaa. Ja kyllähän sä saat, mut... Aattele